Mun on ollessi säännös, mutta olen paesattan teo taaja. Mun nimet säämikelahal, ei ole mus nuolla okta vuotta säämikultuun. Jälän pirulla ehkä ei vaivasuvun tämän tihti. In tolta, että olen tuorevei säännös, että sohtan kohti hiljan säännös, mutta in säätillä tuorevei taaja. Mun tolta on ahtiin holksuaini numu järä säännös, kun mus häljähtä toutumirk numu alla muehtochoot, smava pannu ja enkelä hunni. Ja tähtä ahkaa, että in tolta lähalama säännös. Kästön on tjevlohalla mun identiteets, mutta olla vättiskoa haina tjuujuus mun säämevuhtilla mun piiras ja okta käkti. Lähdäos olasin mai vättis häärisi tämän piirran outa merkitihti tiervasvuilla tifserin skuvlis, kun se on niin äddhalla mun vättisvuilla. Mun tovdan, että mun syljassa tuivalla. Ja saavan tussa, että saatan lokhatelan säämnästön lakka ihti atinoura kielistämin. Mun on tolakan lämmin hiep. Mun tolakan toudha, että inna tuärvei säämnästön. Mun en tiedä, mua ei toppi kakon aitsu heidän. Identiteetta ja kulvasuotta lannu isras tehlas ja vuodun juhke olemus. Just tämän tihtahan läinu tehlas, että on päässä tjevlahal et saamme vuodain. Sikki muu ja du superpower han lää, att mä ei lenne saamme lapset. Mutta tahti paha puut, te lää hujoulu olemuin ja min selvä taas outo kattu ja aibs vastu verta muus taas ahti mun saamelas la ainit, mun saamelas hälla, mun saamelas lähtä. Taan mai si ai ätä, la ahti puhe saamelas la ieskuudekilla anat. Äänäs saamelas han ei haala saamikella, ei ja mähtä ofte jätä saami kielä on. Puhe saamelas la ieskuudekilla anat ainit, mutta ei mäks ahti mi ähtillä saamelas. Luehte taas, don lähti, kiitos lähti ja don lappu erretu arvaa.